Joo, kiitos Kimmo ja kiitos mahdollisuudesta saada tulla tänne antamaan maanomistajien kommenttipuheenvuoro. Ensinnäkin tämä Svenska Lantbrukssällskapens förbundet, mikä se on. Itse olen siellä nyt metsäasiamiehenä, aloitin 1.4. ja olen ensimmäinen päätoiminen metsäihminen siellä. Ja SLC on ruotsinkielinen tuottajajärjestö täällä Suomessa. Moni luuli ja jotkut ehkä toivoi, että muutan Ruotsiin, kun sain tämän paikan. Mutta muutama tunnusluku tästä meidän organisaatiosta. Eli noin, jos ruotsinkielisen väestön osuus on 5% näin muuten, niin maanviljelijöistä niin 10% ovat ruotsinkielisiä. Eli noin 10% maatiloista kuuluu meidän alueelle. Ja sitten se, että ne ovat keskimääräistä pienempiä sekä peltomaan että metsätilan osalta. Ja tämä nyt johtuu ei mistään muusta kuin, että ne on täällä Etelä-Suomessa. Ja meillä on 5 metsänhoitoyhdistystä, jotka kuuluu meidän alueelle. Mulla on 5 kommenttia. En tehnyt mitään PowerPoint-esitystä, eli teidän on pakko nyt kuunnella, mitä mä sanon, jos haluatte muistaa. Eli ensinnäkin tämä Metso, sehän on ihan loistava asia, että kaikin puolin kannatettava asia, ja mun mielestä Metso on ollut menestys, se, että saadaan vapaaehtoisuuden perusteella metsänomistajat mukaan, ja Juha S. Niemelä silloin aamulla sanoi just tämä, että tämä on niin kuin lähentänyt tahoja, ja tämä on ollut hyvä asia, ja mun mielestä tätä ilman muuta kannattaa jatkaa tätä työtä myös sitten 5 vuoden, 6 vuoden kuluttua. Ja Aulikki Kaalanen puhui siitä Helmi-ohjelmasta, että onko sitten niin, että jatkuu Metso-ohjelmana tai Helmi-ohjelmana, sitä en tiedä. Se mulle yhdentekevää, mutta kannattaa varmaan siinä vaiheessa sitten pohtia, että mikä se paras brändinimi tälle hankkeelle. Jos Metso on ollut onnistunut, niin kannattaako sillä nimellä jollain tavalla kuitenkin jatkaa. No sitten tämmöinen huolenaihe, joka ei liity kyllä ihan suoraan tähän Metsoon, niin se on kaavoitus. Ja sanoisin, että se on tämmöinen peikko, joka mun mielestä niin kuin maanomistajapuolella, niin se on tosiaan, käyttäisin sanaa peikko. Ja silloin mun mielestä se ei edistä ympäristöasioita. Eli esimerkiksi Uudellamaalla on tämä Uusimaa-kaava nyt juuri lausunnolla, ja siinä on hyvin paljon uusia suojelualueita. Espoossa on osa yleiskaava, Tuusulassa ja näin. Ja kun kaavoihin otetaan tämmöiset maininnat, kun että tämä on metsokriteerejä täyttävä kohde, että sen takia pitää suojella, niin näinhän ei ole, vaan metsohan on ihan muuta varten, ja metsokriteerit on tehty ihan muuta varten kuin kaavoitusta varten. Ja tämmöinen niin kuin kaavoitusvirkamies ja suojeluvirkamies, mun mielestä ne pitää erillään. Kaavoitus tehdään, niin kuin, että miten yhteiskuntaa kehitetään ja edistetään, ja sitten jos on suojelutarpeita, niin silloin pitää tulla suojeluvirkamies ja myös niin kuin sitten korvauksen kanssa. Eli tämmöiset, tämä tarkoittaa tätä sillä, että ihmiset saattaa ruveta pelkäämään, että jos minä nyt laitan tämän metsokohteeksi, niin miten tämä vaikuttaa sitten seuraavalla kaavoituskierroksella ja miten se vaikuttaa naapurin metsään. Kolmas asia, tuli tuossa paneelissa kyllä nämä ilmastoasiat, mutta sanoisin, että nämä hyönteistuhot ja miten ne vaikuttaa suojelualueiden ulkopuolella. Ruotsissa käydään tällä hetkellä aika vilkasta keskustelua. Siinä on tämmöinen Fiby Urskog, Fiby Narnio-metsä Uppsalan lähellä, jossa 1/3 siitä alueesta on nyt niin kuin kuollut ja aika nopeasti hyönteistuhoihin. Ja tämähän on niin kuin tietenkin suojelualueen tarkoitus, että tulisi tämä luontainen dynamiikka. Mutta miten tämä sitten vaikuttaa näihin ympäröiviin metsiin? Ja pitäisikö meillä olla joku tämmöinen mekanismi, jolla ikään kuin vakuutetaan, että voidaan sitten tehdä toimenpiteitä näissä ympäröivissä metsissä, niin ettei käy niin, että metsänomistajat rupeavat karsastamaan metsoa sen takia, että sillä saattaa olla vaikutusta alueen ulkopuolella. Ja
ilmastoasiat, niin yksi on nämä hyönteistuhot, myrskyt oli mainittu tässä. No entäs metsäpalot, niin siinä semmoinen, ehkä että sitä kannattaa jossain vaiheessa miettiä. Mulla on kerrottu, että kuoli tämä Pyhärannan iso metsäpalo vuonna 2018, että siinä oli alue, jota olisi ollut tosi järkevää laittaa Metson piiriin, mutta ei sitten päästy yhteisymmärrykseen maanomistajan kanssa, koska laissa sanotaan, että maastossa olevan puuston markkinahinnan verran, ja kun siinä on hiiltynyttä puuta, niin se on luonnon kannalta erittäin arvokasta, mutta se markkinahinta on vain energiapuun hinta. Et siinä kannattaa ehkä miettiä. Tutkimusaihe liittyen ehkä suojeluun ylipäänsä, niin on tämmöinen, joka tulee mieleen, on, että paljonkohan meillä on tällaisia ei-rekisteröityjä suojelualueita. Niitä on aika paljon. Aika monet metsänomistajat ovat säästäneet jonkun kohteen tai joitain kohteita, niin että isä on jättänyt sen hakkaamatta tai tämä oli isoäidin lempipaikka. Ja nämähän ei ole missään niin kuin rekistereissä ja näin, että paljonkohan tällaista on ja paljonko tämä on vaikuttanut monimuotoisuuteen. Mulla tulee jopa niin kuin kesämökkitontit mieleen. Itse olen noin 3 kuukautta vuodessa meidän mökillä siellä Sipoossa. Se tontti on 1,3 hehtaaria ja meitä on 2 metsänhoitajaa siellä aina joka kesä, mutta kyllä se, joka päättää, että mitkä puut hakataan, niin kyllä se on lastentarhan opettaja, eli mun äitini, joka päättää niistä. Ja ehkä noin muutenkin, että paljonko nämä kesämökkitontit, jos katsoo niitä muita, niin eihän niissä hakata eikä niitä metsiä käytetä. Ja kuitenkin, niin kun, jos katsoo ihan Suomen aluetta, niin paljonkohan näitä on. Ja sitten 5. kohtana tämä, joka on myös tässä yhteisessä viestissä, joka tuossa oli toukokuussa tämä yhteinen kirje, missä oli 31 eri organisaatiota, oli ympäristöjärjestöt ja oli maanomistajajärjestöt ja näin poispäin, niin on, että lisäkäsiä kyllä tarvitaan. Siinä puhutaan henkilöstöresursseissa siinä kirjeessä ja muut voivat ottaa kantaa, että mitä tämä tarkoittaa niin kuin metsäkeskuksessa, ELY-keskuksissa ja näin. Mutta näin, kun nämä metsänhoitoyhdistykset kuuluvat meidän niin kuin toimintaan, niin se korvaus, mitä organisaatio saa, niin se pitää olla kohillaan. Me voidaan tässä huoneessa olla mitä mieltä tahansa metsosta, ja että se on hyvä asia. Voi olla, että maanomistaja on sitä mieltä, että se on hyvä asia. Mutta tarvitaan tämä välittävä organisaatio, joka niin kuin hakee näitä kohteita ja näin. Ja sen takia tosiaan tämä korvaus, en sano, että se olisi ollut aivan liian pieni, mutta että tämä on asia, johon kannattaa kiinnittää huomiota. Eli Metso on erinomainen asia, kannattaa jatkaa. Kaavoitus näen sen eräänlaisena uhkana myös ympäristön kannalta. Tämä niin kuin maanomistajien suhtautumiseen ympäristökysymyksiin. Ja 3. oli nämä ilmasto- ja tuhokysymykset. 4. nämä ei-rekisteröidyt suojelualueet tai suojelukohteet, ja sitten, että tarvitaan lisäkäsiä. Ja ehkä sitten vielä 6., että tämmöinen tieto ja sen jalkautus on erittäin tärkeää. Juha Niemelä otti sen avauspuheenvuorossaan esille, ja mun mielestä tässäkin asiassa Metso on ollut hyvä, ja tämän tyyppiset seminaarit kuin tänään niin ovat olleet erittäin hyviä. Kiitos tästä päivästä.